129 metriä tuli Kofferille mittaa ensimmäiselle kierrokselle ainoastaan. Ja nyt jännitetään nimittäin. Tämä hyppy näyttää sen, mihin Ahosen pitää sitten hypätä. Ahonenhan on kakkosena noin 7 metriä perässä tästä miehestä, joka nyt liitää taivaalla Kofferilta. Tulee loistava, hyvä hyppy tulee. Ja tulee nimenomaan loistava hyppy tähän paikkaan. Ja Koffler näyttää nyt kilpailija voimansa tässä. Ja pistää pahan, 133,5 metriä. Valtava onnistuminen Kofflerilla elämänsä tiukimmassa paikassa ensimmäisellä kierroksella. Selkeästi vaikeamman näköistä hyppäämistä nyt tekee huomattavasti rennomaan ja letkeämmän suorituksen. Tämä oli sitä tasoa, mitä Koffler tällä hetkellä pystyy mäestä esittämään. Kova suoritus.